Botox ei nosta kulmakarvoja, koska se rentouttaa lihaksia ja kulmakarvoja nostaa lihas. Eli jos tänne ylös pistetään botuliinitoksiinia, se kulmakarva aina pikkasen laskee tai ei voi ainakaan nousta niin paljon kuin se nousisi ilman niitä botuliinipistoksia. No mikä se botuliinilla tehtävä kulmien kohotus sitten on? Se tehdään yleensä tänne orbicularis oculi-lihakseen, jos se on sulla semmoinen, että aktivoituessaan tämä kulmakarvan häntä laskee. Kun sä siiristät silmiä, niin selvästi näette mulla esimerkiksi laskee alaspäin. Eli kun täältä rentoutetaan sitä lihasta, niin se ei pääse laskemaan. Eli se on pikkasen enemmän koholla. Mutta kyse on usein muutamista millimetreistä, ei semmoisesta merkittävästä nostosta. Toki, jos halutaan muuttaa sitä kulmakarvan muotoa, mikä musta näyttää ehkä vähän tyhmältä, niin voidaan laskea sitä kulmaa tästä ja jättää tämä alueelle hoidotteella. Se tulos on niin kuin tämmöinen.